Moro kaikki. 23. päivä. Tuolla jo oikeasti aika lähellä jouluaattua. Ja ihan vaan vielä pienenä muistutuksena, että huomenna sitten kello 12 live. Katsotaan miten se onnistuu. En ole ikään tehnyt. Mutta lähdetään katsomaan mitä tänään on luukussa. Täällä on täällä on jokeri. Ja tämä on First Run Premium jokeri. Ja mitäpä tähän osaisi oikein muuta sanoa. Joo. Rupiaa tulee näköjään tämmösiä vähän niinku graalin maljoja keräilijöille. Mutta huomenna tosiaan jouluaatto ja pidetään live ja katsotaan mitä löytyy jouluaato luukusta. Moro kaikille!